Hello! Me tultiin Kellokoskelle nyt viikonlopuksi ja me ollaan menossa joulumarkkinoille. Onko siellä joulupukki? Kato! Ajattelin, eikö tää jättikakku on 20? Kato mitä täällä on! Onko ihan hieno? Miksi tää alkaa painaa tää vauva? No niin. Tässä on ihana tuoksu. Täällä on kesäippuita. Ihanaa. Joo, mä katsoin, että ne on niin kauniit. Ihanat puut. Oh, toinen ihan loppu. Nukkuu tuolla pulkassa. Ihana, kun oli niin. Niin superluminen sää. Ja niinku täydellinen päivä, jotenkin täydellinen talvipäivä. Me ostettiin sieltä kanssa taatelikakkuu. Ja nyt meillä on jälkkäriksi kahvi ja taatelikakkuu. Hienoo! Moi! Joo, me oltiin tosiaan tuolla Kellokoskella siellä joulumarkkinoilla ja muutenkin ottamassa iisestä ja se oli niin ihanaa vitsi, jotenkin niin magical, kun sieltä oli lunta oikein kunnolla ja niin kuin nytkin ja sitten jotenkin, en mä tiedä, mentiin just, Olivia meni ekaa kertaa pulkalla ja vielä pulkalla. Mut joo, me ajotaan vaan chillaa tänään Olivian kanssa ja vähän siivoilen kyllä vielä. Mun tuolta olkkarista melkein kaikki sijoittu. Mun pitää vielä myydä yksi tai antaa pois itse asiassa yksi lipasto. Mut sit toi olkkari on niinku silleen tavaroista puhdistettu. Ai niin, mulla on muuten huulessa tommonen ihana kaveri, joka tuli siitä. Kun toi kaikki stressiraukes ja kaikkea, niin don't mind it. On hengannut siinä, mutta onneksi on menossa pois. Mut joo, mä oon tosi innoissani nyt. Siis joulu on ensi viikolla, mitä hittoa. Mennään jo sikanon pesti. Oh my god. Eli mulla on vielä, mitä hankkii vielä jotain lahjoja. Mä oon ihan sikainnassa niinku ylipäätään niinku tästä fiilistelystä ja siitä, että oikeasti saisin telkkari, kun katsoo joululeffoja. Sitten Olivia menee sen isänsä luo, että mä voin pitää semmoista omaa aikaa niinku kans muutamia päiviä tässä. Ja sitten mä menen tosiaan Kellokoskelle mun porukoille sitten jouluksi taas. Okei, vauva heräs. Mä lopetan tämän videon tähän. Nähdään seuraavassa. Moikka!